näin sen täytyy mennä, että itse mä oon rakentanut elämän tällä tavoin, että hommia riittää. Mulla on niin erilaisia hommia, että esimerkiksi koulu, joka on taidekoulu, sitten taas verrattuna nyrkkeilyyn, niin on niin täysin erilaiset, että mä rentoudun, kun mä oon koulussa ja teen ihan erilaista hommaa taas kuin täällä salilla, niin ne hyvin niin kuin tukee toisiaan. Sanotaan, että aikaa ei ole hirveän paljon ylimääräistä. Ihmeen rauhallinen. Mä oon hyvin väsynyt, niin kuin tässä vaiheessa aina ollaan, kun pudotetaan painoa ja vähällä energialla pitää vielä harjoitella kovaa vielä tää viikko. Et melkein joka ilta on otteluharjoitus 8-10 erää ja vielä toinen harjoitus ja tosiaan sitten koulu päällä. Niin väsynyt, mutta rauhallinen ja tosi hyvä semmoinen itsevarmuus tällä hetkellä. Mä tyyni. Ihmeellisen tyyni olen. Päivää ennen ottelua niin on punnitus. Sitä ennen niin ollaan silloin yleensä syömättä, juomatta ja mietitään vaan sitä painorajaa. Et silloin ei mietitä ottelua lainkaan. Täytyy tehdä ne hommat, mitä täytyy, että saa sen painon kuntoon, mitä se sitten on. Jumppaamista hikipuvussa ja saunomista ja muuta. Ja sitten kun puntarilla ollaan käyty, niin sitten nautiskella. Silloin käydään nyrkkeilijät yhdessä ja syödään hyvin ja istutaan pitkään, jutellaan ja niin kuin nautitaan siitä illasta, jolloin saadaan syödä ja tietää, että se on vasta huomenna. Ottelu on vasta huomenna. Ja sitten aamulla, kun herätään siihen ottelupäivään, niin sitten on ihan eri mielentila, että sitten ruvetaan vähän niin kuin valmistautumaan henkisesti myös. Tämä ottelu on tärkeä monesta syystä. Tämä on ensinnäkin semmoinen testi mulle, että vastustaja on ihan maailman parhaita nyrkkeilijöitä. Kun voitan tämän vastustajan, niin sitten on valmis MM-otteluun. Mun rankkiin riittää tällä hetkellä jo MM-otteluun, mutta mä tiedän itse, että mä pystyn siinä vaiheessa voittamaan myös maailmanmestarin. Nyt ei voi lähteä tappelemaan, vaan semmoinen vastustaja, jota vastaan täytyy olla taidokas. Onnea. Kiitos.